Jouluisilla kässämessuilla ollaan mekin mukana. Nehän on 1.–3. päivä joulukuuta netissä. Siellä on joulun sävyissä huopantoja, 4 eri sävyä. Ja tuossa vaaleapunertavassa on tuommoista kimallelankaa esimerkiksi mukana. Ja samalla tavalla kuin muutkin huopannat, niin nämä on venyteltävissä just sen muotoiseksi, mitä kukakin tarvitsee. Ja halutessaan vaikka sydämen muotoonkin ne saa. Niissä on käsin huovutettu pinta ja ne sopii tosi hyvin itselle tai joulun lahjaksi. Uutta on myös heijastava huopanta. Sehän on nimensä mukaisesti heijastava pimeässä. Tän esimerkiksi lahjaksi antamalla voisi kertoa läheiselle, että sen lisäksi, että toivoo hänelle tyylikkyyttä, niin myös sen, että hän saa liikkua turvallisesti pimeillä kaduilla ja ulkoreiteillä. Jouluisille kässämessuille valmistui myös saippuoita. Ne pakataan käsin kirjoitetun joulutervehdyksen kanssa kauniisti ja toimitetaan just sille henkilölle, jolle haluat. Helppoa, eiks vaan? Tässä on hyvä keino helposti saada joulutervehdyksiä. Ja tokihan noi saippuat on itsellekin kivoja. Niitä on kultasävyisenä ja hopean sävyssä myös. Tuoksu niissä on mieto ja on huomioitu ympäristöasiat pakatessa myös. Ja nämä jouluiset kässämessut netissä löydät ihan Facebookissa tai Googlessa hakemalla. Siellä on vaikka mitä kivaa.